Bomba! Bomba! Un movimiento sensual! Sensual! Un movimiento muy sexy! Sexy! Un movimiento muy sexy! Sexy! Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba! Another law, oh, my tea's being used up on another law, another law, oh, my tea, it's being used up on another law, another law, oh, my tea's being used up. What the fuck? Pientä pilkkana nyt täällä. Mitä? What? Se ei saanut enää pelaa. Sä näet vittu sikiää. Kuka näitä spawnaa? Täältä mun lahjapussista tulee niitä. Bomba. Oh, ei mulla ollut passiva vielä. Lost. Viettelysten saari. Viettelysten saari. Se on se Temptation Island. No, kyllä. Siellä Kuronen tulee vittu. From the Shadows. Yep. Miltä susta nyt tuntuu? Sitten sä repii sut kahtia. Yes! Maha! Tonnin maha vittu. Mikä se tappo muuten? En tiedä. Mahan laajuuskaan ei kyllä sinne riittänyt. Mahan laajakaistat.